Mut mennään sit itse brepiksen pariin ja takaluukku ja umpiot sit saapu siihen. Tänään olisi ajatus sitten vaihtaa tuo luukku tuohon brepikseen. Laitetaan se paikalle ja otetaan siitä noin valot pois ja johtosarja vekee. Ei muuta kuin hommia. Tosi yksinkertainen homma vaihtaa 4 pulttia ja pumput irti, niin se nousee tosta. Eli miksi me se vaihdettiin, niin täällä oli ne spoilerin kiinnikkeet, reijät luukussa ja hyvä fiilis sai tämänkin vihdoin niin kuin hoidettua ja se on taas askel eteenpäin. Umpiot tuli kans, eli muokkaamattomat umpiot, alkuperäiset, niin katsotaan mitä näille tekee. Merkit tästä tulee vielä pois ja mulla oli semmonen ajatus kans, että olisi magea, jos jollain 3D-tulostimella saisi tehtyä jonkun BM-logon niinku tän Toyota-logo tilalle. En tiedä, varmaan onnistuukin, mutta tekijä ei ole tiedossa. Joo, siitä tosiaan verhoilu otettu ja kaikki hilppeet irti, mitkä on mahdollista ottaa. Seuraavaksi toi johtosarja tosta vaan pujotetaan pois. No niin, merkit on otettu siitä pois ja kontti kun kokonaan hiotaan yli, niin sit mä oon vetänyt nää jäljet täältä nyt hiomalla pois. Nyt mä oon tosiaan sinne kittiin laittanut lisää tuonne ja etupuskuriin kans sama homma. Ja se nyt kuivuu ja seuraava kerran kun mä pääsen tekemään, niin sitten hiotaan sitä. Ja, mulle tuli tänään tosta duunipaikalle postitse Chaseriin noin etuvilkkuumpiot. Mä näytän teille tosta. Elikäs ihan uudet tämmöset. Tää on vähän tämmönen tummempi, eli alkuperäinen ja täysin läpinäkyvä. Molemmat siinä uudet. Ja vihdoin ja viimein mulle tuli viesti, että mulla noin jarruja ja adapterit on nyt saapunut postiin. Ja mä lähden nyt täältä Vantaalta Hyvinkäällä päin ja mä käyn hakemassa postista nyt saman tien ne adapterit ja tsekataan sitten himassa, että minkälaiset ne on ja miten se tulee sinne autoa sitten kiinni. Joo, tuli heittää tuossa Jere himaa justiinsa ja pitäähän sitten samalla sovittaa noita vilkkuja. Eli tsekataan tosta, että miten ne sopii tähän. Eli noin tosta pois ja uudet tilalle. No niin, siinä on nyt uudet paikallaan ja laitetaan tosta pelti kiinni ja katsotaan. Miten istuu? Tosi hyvältä näyttää omaa silmää. Saisin nuo kromivanteet vielä tosta edestä pois, niin matchaa kyllä sit hyvin. Semmoset. Joo, ja tosiaan postikaut tuli käyty ja sain ne adapterit nyt ja otin ne paketista tulos ja kurkataan nyt, että minkälainen setti on kyseessä. Tosahan meillä on satulajarru, levyjarru, palat ja sinne tulee sitten pilletti alumiiniset adapterit. Tän näköiset on kyseessä. Setissä tarvittavat pultit, prikat ja tämmöset levyt, mitkä tulee sinne. Ja tosi hyvät ohjeet on, että mitä kaikkea vaiheita kuuluu tehdä ja miten edetä. Tän mukaan sitten mennään ja tosiaan jos kiinnostuneet ootte, niin 350PHI löytyy Instagramin puolelta ja sieltä kautta myös linkkii tonne verkkokaupan puolelle, että mihin kaikkiin mahdollisiin malleihin on mahdollista tehdä tuo muutos. Eli käykää ihmeessä tsekkaa, jos kiinnostaa tämmönen köyhän miehen isot jarrut. Kyllä täällä aikamoisen säästön tekee. Siinä on tosiaan IS350 isot etujarrut, nelimäntäiset, reiitetyt levyt ja EBC-jarrupalato siellä tuosta. Ja tällä kitillä saadaan päivitettyä Chaserin etujarrut. Katsotaan sitten, kun päästään päivittämään nämä jarrujat, mitä se käytännössä toteutetaan. Käydään sitten video parissa aika vähän läpi. Nyt olisi keskiviikkoilta ja huomenna tosiaan vapaa päivä, kun hela torstai ja tultiin nyt tänne, tai tulin tänne Jeren tallille ja tänään ruvetaan laittaa Chaseriin ja Jere vääntää siinä samalla supraa. Jere laittaa tosta nyt notskin tulille ja tossa myöhemmin sitten grillataan vähän makkaraa, laitellaan autoa samaan aikaan. Oi, oi. Yeah.
Joo, ja pitihän tossa ihan ekana laittaa toi kilpi kiinni ja kyllä se vaan hyvin istuu tohon koloon. Ai vitsi, kyllä se jotain ilmettä tuo lisää tähän. Sit kävi tänään postista hakee tohon mittareille sen kehikon ja purkataan miten se istuu tohon. Eli tässä toi kehikko, miten tossa aikaisemmin ollaan tsekattu, ja eli ne tuuletusritilät, mitkä tuossa keskellä on ollut, niin siihen tilalle tulee. Mulla oli silloin sovitettuna tämmönen, mitä mä olisin lähtenyt muotoilemaan, mutta sit tulikin vastaan suoraan valmiina tämmönen. Ja se menee tonne, ja siihen sit käytännössä vielä uudet mittarit tilaukseen. Se istuu siihen tosi hyvin. Semmonen, ei tarvii ite väkertää siihen mitään. Katsotaas, tossa Jerellä oli tommonen aito Blitzin mittari ja katsotaan miten se istuu tonne. Sinne upotetaan. Siellä olisi niinku yksi mittari paikallaan ja kolmelle mittarille on toi telinä. Tosi hyvät näyttää. Se mitä tässä on nyt ehtinyt vääntää, niin tosiaan alustavasti tänne puolelle sovitettu, alapallonivel on vaihdettu tänne puolelle ja toiselle puolelle sitten vaihdetaan yhdessä. Tiedän sitten miten se vaihe vaiheelta niin kuin vaihdetaan, eli tää vaihdetaan yhdessä sitten. Tässä vaiheessa vielä nyt kun notski palaa, niin laitetaan parit makkarat tuohon lämpöön ja sitten vedetään naamaa ja mennään jatkaa sitten teitä hommia. Tosta kippo alle ja tosta laitetaan vaan puristin. Tuolta letku löysätään ja letku irrotetaan tosta satulasta. Se tulee sitten vaihtumaan kans. Mulla on teräspunas letkut, eli tuolta sitten irti ja vaihtuu se koko jarru letku joka nurkkaa. Noin. Siitä valuu tohon. Jonkun verran vaan, ei kovin paljon. Ja sitten täältä takata kaksi pulttia otetaan irti. Noin, siitä ensimmäinen ja tosta toinen. Ja tää lähtee ihan tosta noin. Jarrulevy tulee ihan tosta noin vaan. Etujarrukilvet tästä otetaan samalla pois. Täällä on neljä pulttia ja sitten tosta halkaistaan. Eli leikataan kahti ja pujotetaan pois välistä. Täältä pultit irti, tosta tommoset ja nyt siellä kaikki neljä pulttia irti ja tosta peltisaksilla poikki. Toi taivutetaan tonne ja toi tuonne. Se tuli tosta pujotettua. Tässä nyt meillä on tää itse napa, holka-akseli ja tähän tulee adapteri sitten kiinni. Ja tänne tosiaan tehdään sitten ne kierteet. Joo, eli tuossa kierretappi tuossa kolossa ja nyt siitä vedetty kokonaan kierteet tuohon. Ja nyt mä otan tuon tapi pois ja adapteri pultilla kiinni. Tuossa on nyt kierteet tehty. Tämä adapteri tulee sitten tähän näin ja nyt kiinnitetään se tuosta pultilla tuohon itse holka-akseliin. Noin. Se tuosta kiristetään vielä, kun on jarrussa tullut paikallaan. Ja tosiaan tämän levyn alle levitin vähän tuota kuparitahnaa ja laitetaan tää tuohon päälle ja sit siihen tulee itse jarrulevy tulee siihen. Nyt kun on levy siis paikallaan, niin jarrusatula sinne kiinnitetään. Täällä mulla kaksi pulttia ja ne tulee ton adapterin läpi suoraan tähän satulaan kiinni, niin se kiinnittyy siihen ja kiristetään sitten kaikki kolme pulttia. Eli se adapterikiinnitys ja sit nää kaksi satulaa. Siinä on nyt satula kiinnitetty ja levy on paikallaan ja jarruletku tänne pitää sitten vielä vaihtaa. Teräspunosletku sinne tulee, teema on sopiva ja tää puoli kiinnittää tähän satulaan ja tuolta irrotetaan ja vaihdetaan. Nyt on jarruletku siihen vaihdettu ja se ei ole kummasempi, tuolta vaan irti ja kiinnitys ja tänne satulapuolelle kiinnitys. Ja sit käytännössä jarrujen ilmaus on vielä, mutta vaihdetaan tänne taakse kans ne jarruletkut. Tähän on levyt vaihdettu, palata uudet, mutta odottelee vielä uusia käsijarrukenkiä, mä tilasin ne Japanista. Tänne taakse letkuja vaihtoa satula kiinni ja sitten jarrujen ilmaus. No niin, siellä on nyt takajarruletkut paikallaan. Eli molemmin puolin on vaihdettu. Täällä puolella sama homma. Seuraavaksi sitten ilmataan Jeren kanssa noin jarrut yhdessä. Siinä olisi nyt vanne paikallaan ja hyvin se sinne tosiaan mahtuu. Ei ota vanteeseen kiinni. Tilaa on reilusti. Ja kyllä se mun mielestä vaan paremmalta näyttää. Semmonen päivitys sinne.
jarrut on aika lailla hoidettu ja nyt tuli himaa, käytiin hakemaan piipuhattu, asennetaan se tohon savupiipun päälle. Meillä ei ole sitä ollut tässä. Nyt mä oon täällä talokatolla ja seuraavaksi asennan tän tässä tohon savupiipun päällä. Joo, siellä Inka ja Benkku vaan tsekkaa tota työn laatua ja tässä nyt kiinnitykset on laittanut paikalleen ja seuraavaksi pitäisi kääntää tää ja sitten kiristää kiinni ja toivottavasti toi on nyt niin kuin etäisyydeltään nämä kaikki on laitettu oikein, ettei tarvii enää muuttaa näitä paikkoja. Mut jos tarvii niin sitten muutetaan, mut seuraavaksi mä käännän tän tästä ympäri. Nyt se ihan piipuhattu kiinnitetty ja oli kyllä kaikki yhdellä kerralla oikeissa paikoissa ja sai vihdoin tämänkin hoidettua. Mä vedän vielä tähän lisäpeltipalaa, varmaan läpi pultit ja kiinnitykset vielä. Eli poran reijät ja laitan pultit siinä varmuuden vuoksi. Sitten vielä ne reijät siihen ja sen jälkeen puut sisällä ja tehdään tänään saunaa. Ja siinähän se päivä menee ja sitten uusi viikko alkaa taas. Eli huomenna työhommien pariin.